tossa, kun on joku hyvä spotti. Mä haluan kyllä kävellä jossain kohtaa tän kanssa eessäkin. Niin. Mut siis kyllä mä veikkaan, että se kuitenkin kuvaa pikkasen siistiä, kun se päässä on aika hyvin. Joo. Niin. Kato vasemmalla ihan valkoista. Onko toi nyt? Ei toi nyt jäätäkään. Niin. Siinähän on ihan komea. No tosta on menty, mutta sitten vähän maisemia. Kuvaako se? Joo. Aivan. Joku sanoisi, että tässä kohtaa voidaan ihmetellä. Kato tuo. Näkyy ihmiset ja ne on pieniä. Onko niilläkin joku koira? Tossa näkyy nää mukaan. Yksi on punainen reppu tai jotain, sit on musta ja sit on koira eessä. Kävelevät vasemmalta oikealle. Suoraan tosta jäätiköstä meitä kohti. Joo, on siellä. Mielestäni me käveltiin aika lailla samoista kohdista. Ne ylempänä olevat, Mm. joista piti mennä tonne. Jeps. Tämähän on ihan hyvä hikipantakin. Vaikka ei täällä mikään hikity. Mä veikkaan, että tää kinkama, mikä nyt on tuossa eessä, niin se estää sen tuulen, ettei tähän tuule. Kato tosta vähän tuolta. Siinä on niinku jäätä selkeästi. Siihen kun... No mä katon toimeksi. Kyllä. Joo. Pulkalla tosta, niin saat 50. Vapaa lasku. Joo. Niin no. Kukas ne tänne on tuonut? En tiedä. Aikamoinen sorakuski. Jotenkin luulis, että ei täältä hiekkaa löydy. Luulis, että se olisi aikaa sitten vesi ja muovia. Niin luulis. Kuvaako se vieläkin? Joo. Paljon siinä näkyy aika? 38. Katsotaan, jos pari minuuttia vielä, niin mä veikkaan, että se on pysähtynyt toisin.
olisikohan siihen mennyt joku lika siihen, mikä se pysäyttää. Se nappi, että jos siinä napissa olisi jotain. Et jos siinä napissa on jotain, että se on liian herkällä vaikka, niin sitten joku tärähys vähän liikuttaa, niin että se kytkeytyy nauhoitus pois. Täällä saa taas vähän maata perseen alla. Kuvaaks se muka vieläkin? Joo. Mä voin. Niin, en tiedä jos sieltä näkyisi aikaisemmasta kuvasta, kun tultiin tuolla tätä Seinämää, niin sit vois kato yhdistää, että ollaan sen Seinämän päällä. Niinpä. En tiedä. Tossa tosiaan kun tultiin tota reunaa, niin katoppa nyt täältä päin ja mietipä logisesti, että onko se nyt ihan mukava. Siinä erosiota tapahtunut jo aika paljon. Mulla on vaikka muuta tuo. Tässä siitä on nyt sitten joku 80 vähän alle metriä. Joo. Huippuja. Etäisyyttä varmaan joku muutamasta metriä. On ollut. Joo. En oo varmaan kuin tällä hetkellä. Ainakaan sotea meidän asiakkaisen. Niin. Valtatie. Aika moi. Oh. Ei se varmaan tossa se huippu sit on. Kuvaaks tää vieläkin? Joo. Oho. En tiedä mikä sillä aikaisemmin oli. Korkeammalla kuin lumitasot. Niin. Niin. Ennen me joskus katseltiin haikena lumilla sotella alhaalla. Tossa on aika hyvin näkyy tuo harju, mistä ollaan tultu. Joo. Että ei siinä nyt kyllä suorempaakaan reittiä olisi. Kyllä tää varmaan joku on valkannut tän parhaalla.